Tervehdys vaan arvon pesäpalloväki ja tervetuloa Vuokatti Halliin seuraamaan Kooste lähetystä Karatrofyn 14 Karatrofyn finaalista, jossa vastakkain ovat siis Toni Kohonen ja Niko Korhonen. Runkosarjan osaltahan tilanne meni sillä tavalla, että Toni Kohonen voitti runkosarjan, lunasti näin suoran paikan välierissä, ja Niko Korhonen oli toisella sijalla ja hänkin oli suoraan välierissä, ja molemmat selvittivät sitten välieräpareistaan tien suoraan tänne finaaliin, eli Niko Korhonen päihitti Jere Wikströmin ja Toni Kohonen sitten taas Kalle Tapio Huuskon. Nyt sitten molemmilla on ollut aikaa tässä valita lajisuoritteet tätä finaalia varten. Kohoselle niitä annettiin vähän enemmän kuin Niko Koroselle, ja näin sitten selvitetään, kumpi on Karatrofi-mestari vuonna 2017. Ja kolme erävoittoa siis vaaditaan, aina yhdestä lajista tulee yksi erävoitto, ja näin edetään sitten, kunnes on kolme erävoittoa saatu. Ensimmäinen laji, se on Toni Kohosen valitsema kakkosraja näpäytys. Eli tuolla kakkosrajan päällä on kaksi pientä tuommoista, tai pientä ja pientä, kaksi tuommoista tolppaa, joiden välistä sitten tuo pallo on saatava ujutettua sitten lävitse. Ja näin lähdetään liikkeelle. Eli viisi onnistunutta suoritusta vaaditaan erävoittoon, ja sieltä tulee heti Kohoselta ensimmäinen. Ja tulee toinenkin sitten saman tien, eli 2-0 johtaa, ja Niko Korhonen saman tien sitten 2-1 kaventaa. Eli tuolta välistä sen on kierrettävä, lyönnin on oltava luonnollisesti rajojen sisäpuolella, mutta myöskin kierrettävä tuolta tolppien välistä sisälle. Ja Kohoselle jo kolmas onnistunut suoritus. Ja Niko Korhonen kaventaa 3-2, eli aika tasaiseen tahtiin tässä nyt mennään. Tolpat kilisevät siellä Kohosella, etutolppa ja nyt siellä sitten takatolppa, ei mene. Ja nyt joutuu Kalle Tapio Huusko sitten jo hakemaan palloa. Syöttö nousee ja nyt tulee neljäs onnistunut suoritus, 4-2. Samaan aikaan Niko Korosella täällä hienoisia vaikeuksia pallon kanssa. Nyt ei aivan saa tuota näpäytystä käännettyä tuolta portista läpi. No nyt sai, 4-3, tilanne kaventuu, mutta edelleenkin Toni Kohonen on yhden onnistuneen näpäytyksen päästä tästä erävoitosta. Tuleeko se siinä? Kyllä se tulee, eli Toni Kohoselle ensimmäinen erävoitto 5-3 luvuin. Ja sitten siirrytäänkin varsilyöntiin ja tuo portti, mikä lävitse pitää sitten lyödä. Samalla tavalla 5 onnistunutta suoritusta vaaditaan, mutta tuo portti viedään kauemmas ja tuonne keskelle. Eli tuolla on kumollaan tuommoinen pieni aita ja noiden jalkojen välistä se pallo on sitten saatava eteenpäin. 1-0 erävoitot Kohoselle ja nyt lähdetään liikkeelle. Ei saa vielä kumpikaan onnistunutta suoritusta. Niko Korhonen siis tuolla juoksuradan puolella, Kohonen lähellä tässä seinää. Nyt valuu ensimmäinen onnistunut suoritus. Kohonen yksi ja samaan aikaan Niko Korhonenkin onnistuu. Ja onnistuu toisen kerran. Niko Korhonen siirtyy johtoon. Ja Kohonen tasoittaa heti saman tien. Eli nyt sitten tulee aivan urakalla näitä. Kohoselle jo kolmas onnistunut suoritus. Niko Korhonen edelleen kahdessa. Eli 3-2 Kohonen johtaa. Ja sieltäkö liruuko, kyllä Niko Koroselle myös onnistunut suoritus. Tilanne tasan 3-3, eli taas aivan rinta rinnan nyt pelaajat menevät. 5 onnistunutta suoritusta tarvitaan. Ja sieltä tulee neljäs, ja saman aikaan myös Kohoselle neljäs, eli nyt on kumpi, se viidennen nyt vain ensin saa, ja sen saa Kohonen tuo viidennen onnistuneen suorituksen. Ja näin, erävoitto Toni Kohoselle, se laji oli todella nopeasti ohitse, ja aika nopeasti tässä myös aloitetaan sitten tuo toinen laji, nimittäin portit säilyvät samassa paikkaa, ja nyt lyödään sitten ohitusnäpy tuohon keskelle. Ja näin siellä sitten valmistautui jo Toni Kohonen yhdellä yllä harjoituslyönnillä. Eli samaan tapaan jatketaan. 5 onnistunutta suoritusta. Ja sillä tulee erävoitto. Mutta nyt on Toni Kohosella 3 eräpalloa sitten. 3 ottelupalloa tietenkin. 3 mestaruuspalloa, mitenkä tämä nyt sanoisi. 5 onnistunutta suoritusta ja Toni Kohonen on Karatrofi-mestari. Ei ollut tämä, se oli etulaiton ilmeisesti. Se ei ole onnistunut suoritus.
Niko Koronen onnistuu samalla aikaan jo ensimmäisen kerran. Kohonen tasoittaa. 1-1. Niko Koronen siellä toisella paikalla onnistuu toisen kerran. Ja kolmannen kerran, saadaanko me nyt kuvaa herranen aika sinne ollenkaan? No niin, tulihan se sinne. Neljäs onnistunut Niko Koroselle. Ja sieltäkö tulee vielä viimeinen? Ja kyllä, 5 onnistunutta suoritusta. Ja se meinasi jäädä ihan kokonaan meiltä kuvaamatta. Niko Korhonen nousee vielä peliin mukaan. Samalla siellä kilpailusuojelija Kari Hakkarainenkin seuraa hymyille tätä kilpailua. Eli Niko Korhonen 5 onnistuneella ohitusnäpyllä nousi vielä peliin mukaan. Erävoitot nyt Kohoselle 2-1. Ja peruslyönti, se on tämän seuraavan lajin nimi. Eli pallo lyödään tuonne verkkoon, se ei saa osua maahan ennen verkkoa, eikä se saa olla liian korkea. Sieltä tulee Toni Kohoselle ensimmäinen onnistunut suoritus. Ja myös Niko Koroselle ensimmäinen onnistunut suoritus, tilanne 1-1. Ja Toni Kohoselle toinen onnistunut suoritus, eli 3 onnistunutta suoritusta vaatii vielä Toni Kohonen noustakseen Karratrofy-mestariksi. Se on 3. 3-1. Se oli liian korkea, myöskin Niko Korosella liian korkea. Nyt tulee Kohosella jo 4 onnistunut suoritus, eli 1 onnistuneen lyönnin päässä on Toni Kohonen mestaruudesta. Toisesta mestaruudesta urallaan. Saman aikaan Niko Korhonen kaventaa 4-2, mutta on tuo silti aika kova paikka, jos tuosta vielä Niko Korhonen pystyy nousemaan. Toni Kohonen 1 lyödyn päässä. Oh, sieltä se tulee! Toni Kohonen on Karratrofy-mestari 2017. Kannu ilmaa ja nimilehteen. Käydään saman tien kuuntelemassa Koden mietteet tästä kevätkaudesta ja myöskin kisasta. No, ainahan jos voittaa jotakin ja etenkin näin talvella, niin ihan mukavaa. Että tiukat skabailut tuossa oli ja välillä hyvää tuuria, vähän taitoakin, niin sieltä voitto klaarattu. Ei ole vielä tullut herkisteltyä niin sanotusti, niin ihan hyvä, että nämäkin hyvin sujuu. Mutta tietysti nämä lajit tänään oli vähän semmosia, enemmän taitoa vaatii, että ei tarvinnut hirveästi juosta ja hengästyä. Niin, ehkä senkin takia niin ei rasittunut tänään liikkoa. Täällä on Pekka. Tämä on semmoinen making of, kun Antti kuvaa. Tonia. Siis siihen on 2 viikkoa aikaa ja pääsiäinen tuossa välissä ja toivotaan, että kelit vähän sallii täällä ja kenttä rupeaa sulamaan, mutta voi olla, että meidän omalle kentälle keritä käydä paljon pätskimässä, että käydään tuolla Kajaanin pallohallissa. Ja sieltä otetaan lähtölaukaus sitten kohti Espanjaa ja IPV-peliä. Toni Kohonen! Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon naapurin setälle. Kiitos. Leivolan kylälle. Ja onnea taas. Mitä te teette tämän kilpailun jälkeen? Me menemme muka saunaan. Alasti. Jotkut. Hattu pois päästä. Kolmen kertaan eläkeuden oikean käden tahtiin. Eläkeuden! Kaikille huutti. Hyvä.